tuo toinen erä. Viimeinen 10 minuuttia oli melkoista puolustustaistelua Miinmäsiniltä. Hyvää sellaista. Kaarinalaisilta alkoi jo hernekeittopurkki valahtaa nenäsieraimiin. Etenkin valmentaja Palmroos oli todella kuumana. Leo, anna noitten junnujen olla, hei! Ei oo tottunut tähän. Ja nyt näyttää pahalta tolppa. Ja sitten pelastaa. Miinmäsinin puolustus. Kyllä maali oli aivan tyhjä. Hyvät katsojat. Penelopen kuvaviesti on tässä. Kenen lemmikkikrokotiili muistatte varmasti. Elmo Aittola on nähty Littoistenjärvellä viime kesänä tällaisen vastaavan otuksen selässä könyävän. Tapaus alkaa olla selvitetty. Jää vain 3 kysymystä. Miksi? Vuosien varrella oppinut, että ei kannata nuolesta ennen kuin tipahtaa. Hei, Mäkinen. Vieläkö ehtii? Ei. Tuohon ei enää Mäkinen pääse. Kyllä pyöri vinhasti kiekko. Mutta mitä? Ei, maalia ei hyväksytä. Maalivahdin alueelta ilmeisesti törkkivät kaarinalaiset. Ja tuleeko siihen bonuksena vielä jäähy? Vilenius jäähylle. Ja mistä syystä? Kentällä ei tapahtunut mitään. Ei kerrassaan mitään. Ja sinne naureskelee tuomari. Pelin viivyttäminen. Missä peliä nyt viivytettiin? Joo, on tainnut tuomari olla Palmroosin kanssa saunaillassa. Mukavissakin asennoissa. Ja siihenhän tämä homma nyt menee, että Miinmäsiin omassa päässään joutuu puolustustaistelua käymään. Hyvin tuo Jokela ja nyt pääsee siitä. Se on 3-1, aivan loistava esityö Jokelalta ja sen jälkeen iskee Miika Salmela röyhkeästi kurvaa maalille ja ujuttaa jälleen. Menikö jälleen putkista Raskilta? Kylläpähän nähdään loppu. Aivan uskomaton. No niin, mikä sulla on sitten? Ota ja rauhassa. Joka jamppa aloittava tuommoinen pelityyli vaan niinku sullakin, kun ei kertakaan uskalla itse mennä tilanteeseen. Aina menee selästä. Ei sä olet ammattivalmentaja, kato missä sä olet kolosti vaari. Mä en oo ikinä noin huono pelaaja ollut. Jälleen mentiin vaarallisesti Mäkisen maalin edustalta ja nyt sitten Miinmäsiin. Aivan loistavasti siitä jälleen veivataan. Tällä kertaa Markus Joutsa. Iso vahva mies. Yhtä pitkä kuin leveä. Ja vääntää väkisin tuohon maalille ja etunurkasta heittää sitten suoraan maalin kattoon. Ja arvoisa yleisö, tämä oli tässä aivan loistava ottelu Miinmäsiniltä. 4-1 ottelun sankarina Aki Mäkinen. Varmasti 3 porssea tulee tästä. Elmo Aittolan salaisuus paljastuu tuonnempana, kuten myös Penelopen. Me kiitämme seurasta, otamme tähän vielä Vileniuksen haastattelun. Että minkälaisia jaloin olit liikkeellä tänään? Aika puisilla, hei. Aika puisilla. Pussijaloilla täysin. Pussihousut ja pussijalat. Nehän sopii. Näinhän se on. Teipatut nilkat. Ei veri kierrä. Mutta kuitenkin tulos oli aika hyvä. Joo, ihan tyydyttävää. Vastustajakin oli aika huono taas tänään. On helppo lähteä pelaamaan. Niin, kyllähän se kävi todella helposti. Annoitte vastustajan siinä hiukan pyöritellä Ilman muuta. aikanne kuluksi ja sitten iskitte muutaman todella kauniin maalin. Näin kävi taas. Niin ja uusi maalivahtikin tuntui olevan aika liekessä. Joo, se oli Toyota Corolla ensimmäinen auto, kun mä lähdin sen kanssa painamaan sinne koulun penkille silloin. Ja niin opettajan parkkipaikalla meni jättämään. Se oli vähän huono tuuri, sitten tuli jälki-istunto heti. Selvä. Kyllä.